joka jäädyttää tuolla kelkkoa, mutta sinne ei mahdu lisäjäädytystä, eli me ei voida sinne laittaa syydäriä, niin kuin vaikka ei vanhempi kelkkoa, syydäriä. Sen takia me Mettäsinä ajetaan vähän tuonne kelatunneliin, Mettäsin saadaan pysymään suhteellisen viileänä tuo kelkko. Ja tämä kelkka on täysverinen kilpailukelkka, eli se on 600 Snow Pro Arctic Catin huippukampe. Ja ilmeisesti sen takia meillä ei toissapäiväisessä kaatumisessakaan tullut kuin yksi ainoa kolahdus tuonne etupäähän, mutta siihenkin saatiin maahantuojalta osat heti saman tien hyllystä ja kelkka on entistä elommassa kunnossa. Ja tämmöisen kaatumisen jälkeen kuljettaa on hieman pärinää tuolla ohjauskannassa, mutta toivotaan, että tänään kaikki menee hyvin. Tätä koko talvi reilattu. Ja nyt sieltä alku tulee ensimmäisille. Näyttää hyvältä. Siellä vielä hanat ja näin se tulee. Näiden hyppy. Uskoman rantamies kaatui toissapäivänä hyppynsä, mutta nyt se on taas takaisin. Ja hieno hyppy. Ja tämän hyppysession teille tarjoaa Euromotor. Haluatte tutustua Arctic-tuotteisiin? Ottakaa yhteyttä Euromotor-sektoriin, sieltä saatte asiantuntevaa palveluja. Ja seuraava yksi on tosiasiaa ja sieltä se tulee. Noin. Meillä on myös yhteistyössä Sumeco, eli SKN Gruppi, joka myös mahdollistaa sen, että jos tämä nyt kelkan alusta menee jostain syystä huonoon kuntoon, maahantuojan luoda teille. Me on päästöstä alustaa. Samalla teemme myös Arctic Catilla testiä, eli pistarikestiä, ja tuota alusta testiä, että kuinka tuo alusta kestää täällä kesäolosuhteissa. Ja sieltä tulee hienoja hyppyjä. Aivan upea profiili tuossa hypyssä. Elikkä noi hypyt, jos siinä annetaan pikkusenkin lisää hanaa tuossa hypyllä, kelkka nousee yleensä aivan pystyyn, ja silloin se on tosiasiassa kaatuminen. Onko voimaa? Onko? Aletaan kannustuksia. Tällaista ette näe missään muualla maailmassa kesäolosuhteissa. Se oli korkea hyppy. Siellä mentiin hieman pidemmälle, eli Allu hakee nyt sitä rajaa, jonka se pystytään hyppäämään, mutta huomatkaa kuinka pitkälle hän tuli. Ja Arctic Cat ei muuta kuin laulaa. Yksi hyppy tulee vielä, English last round. Yksi hyppy, harvinaista numeroa, Kokka Kristalli. Joka kerralla ei Suomessa ainakaan eikä Euroopassa. Todennäköisesti koko maailmassa kukaan on ollut tällä hetkellä. 6 keikkaa viikossa, se on harvinaista. Yes. Ei kyllä voi muuta kuin hattua nostaa miehelle, kun palauttaa 300 kilosella kelkalla. Taivaille! Se on aika rysäys. 300 kiloa painaa tuo kelkkaa. Aleksi Rehu. Yksi hyppy vielä. Ottakaa kuvia ja laittakaa sinne Facebookiin kertomaan kavereille. Näin ja Extreme Motor Showssa tehdään historiaa. Yes. Todella upeasti. Aleksi Rehu! Wow! Näin hyvä yleisö, hyvät naiset ja herrat.